tässä mä nyt olen. Kalapattari rinteillä. Siellä taustalla Mount Everesti. Saanen esitellä uudet ystäväni tuolla auringonvalaisemana. Umori 7165 metriä. Siitä oikealle siellä on Lindgren 6713 metriä. Siitä vielä oikealle Kumbutse 6639. Ja hänen oikealla puolellansa rouva Mount Everest, Sagarmatha, Chomo Lungma, 8848. Ja siitä vielä mennään oikealle, siellä olisi sitten niinku Lhotse. Tai en ole ihan varma näkyykö tästä, onko se 8516. Mutta tuolla toi terävä huippu, ja se on Amadablam, se oli ehkä mun suosikki. Sitä sai aika pitkään seurata tuolla matkan varrella. Amadablam on 6814 metriä. Siinä uudet ystäväni, herrat ja rouvat, vuoret. Melkoista munaravi tänne aamulla vähän 4 jälkeen pimeässä otsalampu valossa. Täytyy sanoa, että ei paljon ohut ilma sillä lailla haittaa. Yllättävän köykästä olla. Mut nyt on niin saakelin kylmä. Sormet varpaat ihan jäässä. Voin lähteä tästä pikkuhiljaa alaspäin. Lhotse. Tuolla kaukana näkyy Dingotse. Nyt jatketaan tätä solan toista puolta Chonglaan. Aurinko on lämmin, mut tuuli on kylmä. Mä oon tommosen kiinalaisporukan kanssa joudun kulkemaan, kun kantaja on niitten kanssa yhteinen. Ihan mukavia, mut semmosia kiinalaisia. Niitten kanssa ei oo ihan kauheasti saanut mitään kommunikaatioa. Mut kyllä se tässä. Korkeutta on tällä hetkellä 4835. Eli tänään tuli käytyy 5,5 kilsassa siellä Kalapattari rinteellä kattomassa
kun aurinko nousi ja valaisi Mount Everesti. Viimeinen nousu ja sitten Zhonglan majapaikka vihdoin saavutettu. Taas pitkä päivä ollut.